Ja. No terve. Terve. Lähdetäänkö telttaille? Joo, näin olisi tarkoitus. Onko sulla ai sulla ton verran kamaa? Joo, jotain. Kyllä sitä vaan kertyy. Joo. Viikon reissu, niin pakko jotain ottaa. Joo. No niin, no mäkin otin jotain pientä. On kyllä mitään. No, vähän mä ajattelin varustautua, mutta... Turhaan kyllä varmaan otettiin tää perään. Häh? Niin. Peräkontilla. Mutta Joo, täällä on kyllä vähän tavallaan. no tässä on... Mä nyt ajattelin, että... Tuossa on savustinta ja paella juttua ja vokkipannua ja metallipaljastinta ja perhokamatto ja sit mä otin se ton puolijoukkuetelta ja kaminan ja mitä tossa nyt on, tossa on tommosia työkaluja, pari laatikkoa. Ai niin, ja sitten tän, kato voitais, mikä tää on, Halti Big Fun, niin tähän menee 8, jos tulisi jotain kavereita tai jotain. Ja mitäs muuta? Aggregaation, moottorisaha, vähän erilaisia polttonesteitä. Mä otin tommosen aseen, jos ei nyt ole kyllä metsästyssaikka. Joo, mennään sinne ja pöydät toi ja se, eiköhän me pärjätä tässä viikonloppuun. Häh? Jopa kuukausi. No, mä ajattelin, että jos tämmöistä paskalatikkoa vetää, niin vedetään sit kunnolla. Joo. No ei muuta kuin kamat kyytiin ja nokka kohti pohjoista.